15. 7-5 jackpot-kierros käyntiin viidennestä lähdöstä. Lähtöauto on liikkeellä. Tamma divisioona karsinta yhteistyössä Black Horse. Ryhmäajan lämminveriset tammat 2120 metriä. Lähtö ajetaan käsiohjelman mukaisena. Vajaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Laukkaa lähtöön 6 Gal Gadot Racing. Helposti keulaan iso suosikki 2 EL Indeed. 1 Adanna sen tuntumaan. Toiselle ensimmäiseksi 4 Speedy Norwegian. Kolmatta kiertää 5 Janis Joplin Poco. Hylätään 6 Gal Gadot Racing. Juha Utala syy pitkä laukka. Numeron 6 juoksu on hylätty. Kolmantena sisällä 9 Ice Wine sen taakse. Tiputtaa 3 Sahara True Lies, kolmatta edelleen tarjolla vitoselle Janis Joplin Poco kiertyy nyt toisen radan veturiksi. Kakkosen EL Indeed tahtiin avaus puolikassa 12.9. Nyt rinnalla 5 Janis Joplin Poco, 1 Adanna johtavan takana, 4 Speedy Norwegian toinen ulkona, 3 sisällä 9 Ice Wine. 13 rataa pitkin 10 Club Nordelit, 4 sisällä 3 Sahara True Lies ja 4 ulkona 11 Must For You. 5 sisällä 12 Melinda Sesse, 5 ulkona 8 Tour Night ja porukan päättää sisärataa pitkin 7 Harmony Merit. Tamma divisioona karsinnassa 7-5 pelin avauskohteessa etusuoralle 2 EL Indeed johtaa sen nimiin 1000 metriä lukemiin 16-1. Puolittaa rinnalla 5 Janis Joplin Poco, toinen pari 1 Adanna, 4 Speedy Norwegian, kolmas pari 9 Ice Wine, 10 Club Nordelit, neljännessä parissa tulevat 3 Sahara True Lies, 11 Must For You. Viides pari 12 Melinda Sesse ja 8 Tour Night ja sisärataa pitkin ne viimeisenä 7 Harmony Merit. Ollaan kartumassa viimeisen kerran takasuoralle 10 Club Nordelit kolmannesta ulkoa kiriin kolmannelle. Johtopaikalla jatkaa 2 EL Indeed. Club Nordelit saa eteensä toisesta ulkoa nelosen Speedy Norwegian. Kolmas väliaika EL Indeedin tahtiin 16.5. Toisella taipuu 5 Janis Joplin Poco. Sen kiersi helposti 4 Speedy Norwegian, joka lyömään painetta suosikille. 1 Adanna on kärkiparin takana. Sitten 30 Club Nordelit nousee siellä 4. Sisällä odottelee kiriväyliä 9 Ice Wine. Mahtuu nyt nousemaan toiselle, kolmannella myös kirissä 11 Must For You. Mutta kun 300 metriä matkaa maaliin, antaa menoluvan Hannu Torvinen suosikille kakkoselle EL Indeed ja se erkanee helposti muistaa. Sisärataa etenee sitten puolestaan hyvin 1 Adanna, 4 Speedy Norwegian rinnalla ulkoakin tulevat Ice Wine ja Club Nord Elite Ice Wine kirimässä kakkoseksi. Vakuuttava voittaja 2 EL Indeed. Päätöspuolikasaikaan 12.0. Kuudennen lähdön esittelyyn 12 minuuttia. Lähdön 5 voittaa 2 EL Indeed Hannu Torvinen tuloksella 15-1.
Viidennen lähdön Tamma-divisioona karsinnan yhteistyössä Black Horse kanssa voittajana esittäytymään saapuu vakuuttava voittaja 2 EL Indeed. EMP Invest Oy on kasvattanut ja omistaa Nastolasta Elina Laakkonen. Tämän 6-vuotiaan Tamma-valmentaja ja Hannu Torvinen ohjastaa sillä kauden kolmannessa startissa kolmannen voittonsa EL Indeed viimeisimmästä 6 Vermon visiitistä peräti 5-1. Tänään siirtoa tuloksella 15,1. Oikein lämpimät onnittelut. Henna Lehtomäki toimii hevosen hoitajana. Henna Lehtomäki kävelee siellä voittajaa EL Indeedin rinnalla. Katsotaan, saadaanko hänetkin jossain kohtaa tänne seremonioihin, mutta tässä joka tapauksessa hevosen ohjastaja. Hän on Hannu Torvinen, Black Horsein nimikkolähdön EL Indeedin kuski. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Olosuhteet ovat, voisiko sanoa, mielenkiintoiset? No on se jo, että tuossa takasuoraan koitetaan aina vähän niin kuin selviytyä ja sitten alkaa vähän niin kuin uusi elämä tuolta vikasta kurvista, että siellä rata paranee niin kuin tosi äkkiä, että takasuora on niin kuin raskas juosta hevosille, mutta tämä loppu on tosi hyvä. Missä kohtaa tarkalleen se alkaa sitten se kuiva tuolla? No se alkaa oikeastaan sanotaan 400 metriä, niin sen jälkeen on niin kuin tosi hyvä ajo. Eli tämä on vähän niin kuin 3000 metrin esteessä, siellä on se vesieste. No se on vähän just näin, että toi takasuora joudutaan vähän ehkä tavallaan säästelemään voimia ja sitten tuohon loppuun sitten koitetaan taas panostaa paljon. Että totta kai ei se nyt aina onnistu se säästely, mutta ainakin tämän kohdalla se meni ihan hyvin. Onko se muuten koko radan leveydeltä tuolla märkä vai ovatko sisemmät radat sitten märimpiä? No on se oikeastaan siinä, missä juostaan, niin kyllä kaikki radat on aika märkiä, että ei se ainakaan sillä lailla petä vielä mistään, mutta on se tosi raskas juosta noille. Toisaalta tänään EL Indeed oli kyllä niin hyvä, että vaikka olosuhteet olisivat olleet millaiset, niin eipä se tätä lähtöä kyllä kovin helpolla olisi hävinnyt. No ei varmaan joo, että se oli kyllä taas tosi loistava, että se irrotti niin kuin tosi varmasti tuolla vikaskurvissa, että ei tarvinnut muuta kuin vaan istua kyyvissä, että se meni kyllä tosi helposti tuon lopuun, että kyllä se on mainiossa vedossa nyt. Todellakin, ihan huipputamma. Eikö se ole Suomen kova kuntoisempia ravureita juuri nyt? No varmasti joo, että totta kai on hyvässä kunnossa hevosia ja muitakin, mutta kyllä tämä nyt on vaikuttanut, että tämä menee tosi hyvin nyt. Et toivotaan, että se jatkaa samalla lailla, niin tästä tällä voittaa monta lähtöä vielä, että kyvyt tuntuu, että ne nyt alkaa tulla niin kuin oikeuksiinsa. Niin, sulla on kokemusta huipputammoista. Hevosurheilussa oli juttua EL Indeedistä ja siinä mainittiin tämän vuoden tammojen Euroopan mestaruus, jonka sinä olet käynyt Ranskelillä ajamassa. Eikö sitä tullut kakkonen silloin? Joo, taisi olla toinen joo. Mä sen taisin heittää siihen lehteen ilmoille. Mutta totta kai on varmasti paljon muitakin maaleja ja Elina tekee ne päätökset, mutta se oli vaan semmoinen heitto. Eli sun mielestä siinä on sellaiset ominaisuudet, että ihan heittämällä voidaan lähteä ajamaan, jos hevonen vaan iskussa? No niin, sen näkee totta kai tämän kauden jälkeen, mutta ainakin niin kuin nyt tuntuu, että suunta on tosi hyvä ja se menee tosi helposti menee nyt tällä hetkellä. Että kyllä se toivotaan tosiaan, että se pysyy terveenä, niin se varmasti kesällä näyttää sitten kuinka hyvä se on. Suurella mielenkiinnolla seuraamme EL Indeedin jatkoa. Ja Hannu Torvinen, jotenkin tuntuu, että vaikka viime vuosi edelliset vuodet ovat olleet sulla hyviä, niin onko tullut vielä vähän lisää itseluottamusta? 30 voittoja tänä vuonna ja ykkösiä ropisee niin Ruotsista kuin Suomestakin. No joo, että totta kai sitä koitetaan tosi paljon, että sitä koitaisiin kehittää itseensä ja olla joka vuosi niin kuin parempi. Että totta kai hevoset vaikuttaa tosi paljon, että millä ajaa. Mutta totta kai niin kuin, että tuntuu hyvältä kilpailla itsellä ja kaikki nuo reissut ja tämmöiset, niin totta kai nekin varmasti vie sitten omaa tekemistä eteenpäin, että se siinä vähän niin kuin ajatus sitten onkin. Onnea Hannu, hieno voitto. Jes, kiitti. 5 minuuttia aikaa lähdön 6 esittelyyn. Nyt tulee edistys 5. oli 2 EL Indeed, 9 Ice Wine, 10 Club Nord Elite, 2.9.10. Napataan Hennalta ihan nopea kommentti ja sitten koitetaan pysäyttää EL Indeed ihan sekunniksi tähän kehään, niin saadaan hienot kuvat otettua. Henna, onko tämä hevosen valmennuksessa mitään ihmeellistä vai onko se ihan normihevonen kotona?
On ihan normaali. Arttu tulee vähän tänne päin kohta ja hevosen alle. Siis ihan normihommia. Joo, on. No täällä se on vähän säpäkkä. Lähdön jälkeen ainakin.